ensimmäinen kerta ikinä, kun meillä on koko Suomen maajoukkue kaikki eri luokat saman rata-alueella ja saman lähtölinjalla. Valvalla loistava keli, kiva alko. Pikkasen saataisiin lisää, että saataisiin tuo RSX-kin plainaamaan, niin vielä käytännössä kaikki ilman kaudella. Oikein näköistä ja tyyppä tilanteet paljon. Kiitos. Purjehdusmaajoukkueessa käytännössä kaikki on ollut frendejä niin kuin ihan pienestä pitäen. Me ollaan kisattu aina junnusarjosta lähtien yhdessä ja kasvettu vähän niin kuin yhdessä täällä rannoilla. Purjehdus on vähän tämmönen puoliksi tai hyvin pitkälti lifestyle-henkinen juttu, eli täällä annetaan yleensä kaikki. Ja sen takia on aika tärkeää, että on just sitä samanhenkistä porukkaa sit tukemassa sua silloin, kun homma ei välttämättä mene ihan putkeen. Ei tarvi olla yksin sitten niinä hetkinä, kun ei mene hyvin, mutta myöskään silloinkin kun pärjää. Että tosi, tosi tärkeää, että jengi tukee tosi hyvin toisiaan ja kaikki on aina tosi fiiliksissä. Silloin Lonto-aikana oli erittäin hyvä meininki just, kun tuli mitaleita, niin kaikki oli aivan täpinöissä tietysti ja iloisia toisten menestyksestä. Ja sen lisäksi meillä on myös tosi tärkeää, että sun ympärillä on hitsautunut isompi porukka, joka auttaa sitten niin varainhankinnassa kuin myös mediapuolella. Meillä on niin tosi paljon voimavaroja ja tämä hyvä fiilis on selkeästi tarttunut sen verran paljon, että tähän on mukaan liittynyt myös sponsoreita, eli Reijat, Wärtsilät ja Mersu. Siitä on tosi iso jeesi, että ei tarvi yksin hoitaa ihan kaikkea. Maajoukkue on meillä vähän semmoinen henkireikä, tukiverkko tässä ympärillä. Et mehän tehdään paljon itseksemme ja ollaan ympäri vuoden reissussa silleen, että maajoukkue on itse asiassa aika harvoin kasassa. Mutta se on kuitenkin sitten enemmän tai vähemmän niin porukka kasassa Suomessa tai sitten jollain leirillä saattaa olla muita mukana. Sitten se on aina vähän semmoista sparrausta, että mulla on kaikki kärsii vähän samoista ongelmista ja sitten toisaalta jaetaan niitä hyviä hetkiä. En mä ainakaan jaksaisi tehdä tätä ilman, että se maajoukkue olisi siinä ympärillä.